Suomalaissukulaiset seuraavat tiiviisti Timothy Kopran avaruusmatkaa. Ja nyt on 10 uutisten aika. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Avaruussukkula Endeavourin astronautista Timothy Koprasta on tullut suorastaan oikea koko Suomen kummipoika. Texaslais-astronautin isoisä nimittäin on lähtöisin Karjalasta. Ja erityisellä lämmöllä Timothya seuraavat tietysti sukulaiset, jotka muistelevat astronautin parin vuoden takaisin Suomen vierailua lämmöllä. Suomalaissyntyisen astronautin pikkuserkku Raili Lehto ja hänen miehensä Ilkka Lehto ovat seuranneet innokkaasti sukulaispoikansa avaruusseikkailuita. Koko ajan, jos jotain vaan lehdessä on tai telkkarissa tulee tai pojan poika näyttää mulle netistä, että hei mummo, mä löysin täältä taas. Nyt muistaakseni maanantai-lehdessä oli, että niiltä oli mennyt siellä avaruusasemalla toinen vessa tukkoon ja avaruudessa vessajono. Meitä naurasi ensin, mutta tämähän on vakava juttu. Astronauttien helpotukseksi avaruusaseman päävessa toimii jälleen. Sukulaisilla on tosin jatkuva jännitys oman sisunauttiinsa turvallisuuden puolesta. Tosiaan kun se lähtikin viivästi, niin monta kertaa aina peruntui. Taas katsottiin, että ei pääse vielä. Jännää on ollut. Outi Riihimäki-Haapala on seurannut kaukaisen sukulaisensa avaruusmatkailua uutisista ja NASAn nettisivuilta. Riihimäki-Haapala on tavannut Kopran hänen Suomen vierailullaan. Hän on erittäin mukava. Hänen kanssaan on helppo olla, siis keskustella hänen kanssaan ja sanottaisiin, että hän on niin kuin Kopra parhaimmillaan. Tuossa kesänä tapasimme. He olivat Suomessa, Timothy ja hänen vaimonsa ja kaksi lastansa. Ja meitä oli paljon siellä sukulaisia. Millaiselta tyypiltä Timothy vaikutti? No, tietenkin tosi herrasmies ja oikein amerikkalainen, American tietenkin. Miltä tuntuu olla tällaisen kuuluisuuden sukulainen? No, tunnen itseni oikein ylpeäksi. Sukulaisten olisi pitänyt antaa Timothylle pieni Suomen lippu mukaan matkalle. Jotahan siellä heiluttelee sitten kohti Karjalaa.